Terve. Kun tuolta päin ajellaan Lahden tieltä ja saavutaan Hauhon keskustaan, niin ei voi olla kulkematta tällaisen aivan keskeisen paikan ohi, missä tuossa lukee Vanhankoppi ja tuolla lukee Hämeen Mokia. Ja moni on varmaan miettinyt, että mikä se Hämeen Mokia on. Jopa nämä paikalliset hauholaiset ei välttämättä aina tiedä, että mitä kaikkea se Mokia tekee. Siispä siksi ajattelin, että otan sinut mukaan tämmöiselle live tour -tyyppiselle kierrokselle. Täällä näkyykin tämä meidän kantava voima. Eli siellä lukee Jeesus auttaa. Se on Hämeen Mokia on kristillinen organisaatio, avustusjärjestö. Ja siellä on Kino Vanhakop tuolla ylhäällä, näkyykö tonne noin. Se onkin taas nuorisoprojekti ja videotyötä. Mutta siitä myöhemmin lisää. Käydäänpäs tänne sisään. Tuosta. Nyt kun saavutaan tänne sisälle, niin tullaan tämmöiseen paikkaan, mihin me aamuisin kokoonnutaan. Siihen istutaan kahville ja meillä on aamun avaus siinä. Ja siitä sitten lähdetään päivän toimiin, kun ollaan viety ensin asiat Herra eteen. Myöskin kokoonnutaan tähän syömään lounaalle. Tuossa muuten on toimisto, missä hoidetaan sitten tämmöiset byrokraattiset asiat ja autamme myöskin sellaisia henkilöitä, joille nämä byrokraattiset asiat on vaikeita. Nimittäin jos satut olemaan siinä tilassa, että hieman on niin sanotusti happi loppu elämästä, niin noi byrokraattiset lomakkeet ja muut niin voi olla vihoviimeinen juttu. No, sitten päästään, tässä on linjasto, sieltä otetaan ruoka, eli Mokia on alkamisestansa asti vuodesta 1998 aina tarjonnut ilmaisen lämpimän ruuan täällä oleville. Eli meillä on siis täällä kuntouttavassa työtoiminnassa olevia, meillä on työkokeilu, työharjoittelu, opiskelijoita. Sitten esimerkiksi meikäläinen on ISR-hankkeeseen palkattu ja näin poispäin. Sitten on keittäjää, sitten on kirpputorilla löytyy työntekijää. Eli monen muotoista ja monenlaista toimintaa meillä on. Ja mä haluaisinkin luonnehtia Hämeen Mokiaa semmoiseksi ponnahduslaudaksi. Että meillä voisi olla useita ponnahduslautoja niin, että voidaan ponnahtaa aina seuraavalle tasolle ja kohti sellaista omavaraisuutta ja yhteiskuntakelpoisuutta. Tuossa on se huone, missä kuninkaatkin käyvät yksin. Ja sitten mennään meikäläisen toimistoon. Itse olen tällainen niin sanotusti funktionaalinen nörtti, eli IT-hommat onnistuu, mutta välillä on myöskin kädet rasvassa. Tässä on toimisto, jossa sitten pidetään palaveria ynnä muuta. Ja täällä sitten, otapas näytetään, tullaan tähän pisteelle, niin tässähän meillä on sitten taas, jos tää herää tää kone, tää on kukkuluuru, ei se nyt. Ja siinä on näkyvillä ajojärjestely. Tuossa tapahtuu tietysti paljon muutakin kuin ajojärjestely, että pitää nettisivuja laittaa ja vastailla sähköposteihin ja koulutuksia suunnitella ja vaikka mitä. Tässä alkaa olla tämä käytynä tämä meidän headquarters eli päämaja, mutta vielä voidaan sanoa, että niin kuin TV-shopissa, että ei siinä vielä kaikki, nimittäin alakerrasta löytyy vielä fasiliteetteja. Ja perjantaisin me ollaan pyydetty Hauhon nuoret tänne. Me pidetään ovet auki jonnekin vissiin kello 11 saakka. Ajatuksena, ettei tarvi sitten sitä keskikaljaa tai saatika väkevämpää lipitellä sitten. Ja minkä takia tuolla ulkonakin lukee se Vanhakop, niin sehän johtuu siitä, että tämä on Vanhakop. Ja tuossa on myöskin kassaholvi, joka kohta katsotaan. Mutta katsotaan nyt ympärille. Eli täällä on sitten kaiken näköistä kivaa. Tuolta löytyy pöytäfutis. Tässä voi katsella sitten elokuvia tarvittaessa, jutustella sohvalla yhdessä. Löytyy biljardia, ilmahokkeuta, minigolfia.
Sitten meillä on tuolla vielä splättiskamat ja sitten semmoinen varikko, missä on autoraatoja ja muita, että voi mennä splättistäkin pelaamaan. Eli monenlaisia mahdollisuuksia nuorille, koska nuoret ovat tulevaisuus. Ja I'm not kidding, tämä ei ole mikään niin kuin vitsi, se on ihan totta. Nuoret ovat tulevaisuus ja jos johonkin kannattaa satsata, niin nuoriin. Sitten, pannaan tuosta avaten, näkyykö. Täytyy muuten näyttää, että tuosta on avaimella pituutta kerta kaikkiaan. Tuosta, onko se auki? Se on auki. Nyt pannaan tuosta ja tuommoinen vähän paksumpi ovi. Astukaamme sisään siis tänne ja huomaatte, kuinka ääni muuttuu yhtäkkiä tällaiseksi erittäin dempiksi. Ei paljon kaiju. Tämä on entinen tarkkaamo. Nykyään noi työt, musiikki, video, multimediatyöt tapahtuu sitten tuolla Hämeenlinnan keskustassa Sibeliuksen kadulla. Nyt kun huomaatte, ei ole sitäkään vähän kaikua, ollaan täällä äänittämöhuoneessa. Täällä on muuten Pekka Simojokeekin äänitetty. Ja monenmoisia projekteja ja kuvauksia saatu aikaiseksi. Nyt tää on vähän tämmönen, no ei nyt ihan kaatopaikan näköinen, mutta pikkasen silleen niin kuin voisi olla paremmassakin ojennuksessa, mutta tätä ei nyt ole juuri viime hetkinä käytetty, niin siitä syystä se on vähän tolleesti. Siinä oli päämaja. Yleensä me aloitetaan tää kierros vieraiden kanssa just nimenomaan tällä lailla. Täältä suljetaan tuo. Pannaan vähän valoja pois. Ja sitten lähdetään katsomaan sitä sairaalatarviketyötä. Ja lähdetään kronologisessa järjestyksessä, eli aikajärjestyksessä. Tuosta valot pois. Eli lähdetään sitten kierrokselle aikajärjestyksessä sen mukaan, mitä tapahtuu, kun meille tulee sitä lahjoitustavaraa. Eli meillä on toinen halli, minne tulee sitten tämä juuri vastaanotettu tavara. Ja tarkastuksen kautta huollon jälkeen se menee sitten taas toiselle hallille. Eli mennään siinä järjestyksessä, niin kuin miten se tavara meille sisälle saapuisi. Pysy mukana. Sitten tullaan tuolta Vihniöntietä tänne Vihniöntie 36. Ja näette, tässä on entinen TVH-varikko ja täällä meillä on paljon kontteja, joissa on tavaraa tallessa, jotta me voidaan ne oikealla ajalla sitten lähettää. Sitten täältä meiltä löytyy autokorjaamo, voidaan sitten korjata omia kulkuneuvoja. Sitten on mopokerho, löytyy sitten hauholaisille nuorille. Syksyllä aukeaa se, se ei ole kaiken aikaa. Ja sitten jos on joku, joka on hädänalainen ja auto tarvitsisi korjata, mutta ei ole rahaa, niin voidaan sitten auttaa siinäkin asiassa. No sitten tuossapa on muuten härkäsen kokoinen leditaulu, joka tulee tänne tuohon Lahdentien varteen. Tai ei ihan varteen, kun ei sitä saanut ihan varteen laittaa, mutta tuleepa kuitenkin. Kaiken näköistä jännää on kehitteillä. Sitten löytyy puutyöpajaa, taukotilaa, protopajaa tuolta löytyy. Sitten taas täältä suunnasta, niin klapeja ollaan tehty melkoinen määrä ja niitä sitten myydään. Ja tarvittaessa, jos on sellainen henkilö, vaikka vanhempi henkilö, että ei pysty sitten itse niitä sinne liiteriin laittamaan, niin ollaan sitten autettu siinäkin, että ollaan ladottu ne sinne liiteriin. Sitten löytyy kaiken näköistä varastotilaa meillä. On liiteriä sun muuta. Ja rättihalli löytyy sieltä. Ja huomasitteko muuten jo noi aika hienot graffitit? Me käytiin Hauhon nuoret hakemassa. Ei Hauhon nuoret, kun Hämeenlinnan nuoret hakemassa tänne. Sanottiin, että älkää tuhriko siellä seiniä, että tulkaa tuhrimaan meidän seiniä. Ja kun ei tarvi jännittää, niin voi syntyä jotain aika hienoakin. En mä nyt ehkä ole ihan lohikäärme-ihmisiä itse, mutta voin kuitenkin arvostaa tota, että aika hienosti tehty. Tää halli, mikä tässä näkyy, niin se on rättihalli.
Me saadaan Fidalta kakkoslaadun vaatetta ja sitten me lajitellaan ja paalataan se. Meillä on semmoinen itse modifioitu paala, jolla me saadaan semmoisia erittäin optimin kokoisia vaatepaaleja erittäin tiukkaan pakattuna. Ja kyllähän jokaiselta järjestöltä nyt pitää löytyä oma paloauto kerta kaikkiaan. Ja näette taidetta sitten taas tässä näin. Nyt kiertää tätä takakautta. Yleensä jos me tultaisiin sitten tavaroita noutamasta, niin ei me välttämättä ihan takakautta tultaisiin, vaan ajattaisiin tuolta seuraavasta paikasta. Mutta näettepä nyt tämän koko fasiliteetin. Meillä on muuten sirkusteltta ja mahdollisesti, jos herra suo ja elämme niin kuin sanotaan, niin tuo sirkusteltta saa nähdä vielä paljon ihmisiä ja paljon erilaisia esityksiä ja myöskin tuota evankeliumia eli ilosanomaa. Siinä on paalattuna sitten ihan vaan jätesäkki. Nekin saa aika tiiviseen tilaan menemään. No, tuolta me nyt sitten tultaisiin sen meidän kuorma-auton kanssa ja kurvattaisiin tuosta ja ajettaisiin suoraan sisään tänne kaarihalliin. Ja katsotaan, että mä saan tuosta oven auki. Tuolla on niin sanottuja ylimenovarastoja. Taidan tarvita kaksi kättä. Palataan kohta asiaan. Nyt jännityksellä katsotaan, että missä jamassa on. Joo, aika siistit rivit siinä, kyllä, hyväksyn. Eli siis ajatus on, että tuosta isosta ovesta ajetaan sisään auto suoraan tavalla, varsinkin ihan turha jäädä sutimaan tai peruuttelemaan. Ei muuta kuin sisään vaan ja lämpöisessä puretaan sitten tavarat tähän näin. Ja juuri tulleet tavarat menevät aina vasemmalle puolelle ja sitten oikealla puolella on vastaavien tavaroiden korjauspiste. Eli tässä on pyörätuolit, pannaan aina yhteen paikkaan ja sitten niiden korjauspiste on vastapäätä sitten tuossa. Samoin sitten rollaattorit, eli nämä kävelyapulaitteet, mikä se virallinen nimi onkaan, ne viedään tuohon ja niiden korjauspiste on sitten taas tässä. Ja sitten löytyy vielä sängyt, jotka tarkistetaan. Jos niistä saa vielä ehjän tai hyvän, niin sitten ne korjataan. Sama pätee kaikkiin. Ja jos ei, niin sitten ne pilkotaan osiin ja meillä on tuolla pihalla metallin kerrätys ja sen ja tän ja tuon kerrätys. Ja varaosia löytyy vaikka hurumykkä, niin kuin katsokaa, tuolla on kaukosäätimiä, sänkyihin ja muuta, niin että parhaamme mukaan yritämme metsästää vielä osat, että saadaan niitä ehjiä sitten aikaiseksi. No, sitten tässä toiminnan ohjaus. Katsotaan, saadaanko me tää äkkiä hereille. Kyllä siellä joku valo välähtää. Tota kun katsoo äkkiä, ei toi mennyt vielä päälle, mutta mä kaukosäätimellä näytän. Tota kun katsoo äkkiä, että ai, mistä niillä on rahaa ollut tommoseen, mutta voin kertoa ihan paljastaa salaisuuden, että käytettynä 5-5 plasma, 250 euroa plus alvi. Ja on semmoinen ammattiplasma, että sen pitäisi kestää vielä lähestulkoon isältä pojalle. Sitten tuo on saatu ilmaiseksi, tuo pienempi Sony. Siinä on Slack, eli meidän semmoinen se sisäinen sosiaalisen median kanava, missä me huhuillaan ja jaetaan tietoja ja myöskin kuvia keikalta ja näin poispäin. Että saadaan vähän osallistutettua ihmisiä, jotka täällä niin kuin vain ovat staattisesti paikan päällä. Ja tuolla on sitten, siellä löytyy, että mitäs nakkeja napsahtaa tänne ylähallille tällä kertaa. Ja se tietokone, mikä tuon homman pyörittää, niin se on tori.fi:stä ostettu Mac Mini. Vanha, mutta toimii kuin junanvessa, makso 120. Eli vaikka näyttää hienolta, niin ei siihen välttämättä ole tarvinnut laittaa ihan hirveästi rahaa. Eli tähän meille tulee nämä tavarat. Sitten kun ne on korjattu, niin meillä on tämä etunurkka, johon tulee sitten korjatut tavarat. Eli täällä on nyt saatu sänkyjä. Sänkyjä on saatu kuntoon ja rollaattori, ja se lukeekin oikein OK.
jos joku ei sattuisi tajumaan, että se on sillä paikalla, missä on ehjiä. Ja sitten tähän tulee auto, kerää tavarat ja vie sinne alahallille, jonne me seuraavaksi sitten suunnistetaan. No sitten saavuimme alahallille ja siinä näkyykin meidän niin sanotusti laivue erittäin siistissä ja hermeettisessä rivissä, ja siitähän minä tykkään. Siinä tulee selväksi, että kuka on kingi. Kun katsoo noita autojen teippauksia, katsotaan onnistunko näyttämään täältä. Siellä. Nämä autot muuten herättää hilpeyttä ja sormien osoittelua ja kuvien ottamista ja vaikka mitä tuolla tien päällä. Mutta pääosin erittäin positiivinen on ollut ihmisten suhtautuminen noihin, että ootko koskaan nähnyt, että joku menee tolla ja osoittaa ja lukee ääneen, että Atria, en minäkään, mutta tosi moni pysähtyy ja lukee ja katsoo, osoittaa, että Jeesus auttaa. No sehän on kiva, että se vielä ääneen toistaa. Ehkä se menee perille silloin. Sitten, katsokaa, tähän onkin tullut jo kontti odottamaan pakkausta ja se on varmaan mahdollisesti jo alkanutkin. Mähän teen tätä esittelytourneita teille nyt sitten varsinaisen työajan ulkopuolella, jotta tässä ei olisi aivan niin paljon porukkaa. Saavumme tänne halliin ja nyt käännytään näin päin, niin saatte kokonaiskuvan. Eli tämä on alahalli ja tänne saapuu sitten vain ehjä ja hyvä tavara, joka voidaan sitten kontittaa ja lähettää avustuksena ulkomaille. Taikka vaikka kotimaahankin, mutta yleensä kriisikohteet, kuten Syyria, sitten kolmannet maat Afrikassa, kehitysapukohteet ensisijaisesti oikein vielä mielellään sinne. Mutta sinne, missä apua tarvitaan, niin kyllä me sitä apua annetaan. Siinä on nyt, tuo käytävä ei näytä kovin siistintä, mutta ne on itse asiassa siinä jonottaa jo tuohon konttiin menoa. Eli siitä syystä tässä nyt on ihan jokainen palanen paikallaan. Muuten tässä käytävä olisi jo ihan siistejä, koska me ollaan tällä sairaalatarvikkeiden kierrätyskeskushankkeella nimenomaan perustettu logistiikka-alan oppimisympäristö. Ja sen takia meillä on sitten täällä nämä hyllyvälit vähän isommat, voi harjoitella trukilla ajoa. Ja sitten ollaan tehty erittäin selkeä opetussuunnitelma tuohon autojen lastaukseen, terminaalityöskentelyyn, kaikkeen tällaiseen, jota käytännössä tarvitaan ja joka vasta käytännössä oppii. Ja täällä meillä sitten on hyllytettynä tavarat, katsokaas tuota, siellä on myöskin ruoka-apua me annetaan ja olisiko siinä peräti, olisiko tuo parturi tuoli? Enpä tiedä. Tai sitten vanha hammaslääkäri tuoli, mutta kävis parturi tuoliskin. Sitten mennään katsoa vielä meidän tätä varaston hallinta kautta toiminnan ohjauspuolta, joka on sitten täällä. Mä kutsun sitä erään TV-ohjelman mukaan Dharma Stationiksi, oli semmoinen Lost-sarja. Tämä näyttää niin jotenkin 70-lukulaiselta, mutta silti kauhean tietotekninen. Saadaanko me tänne mitään päälle? Kyllä ne heräilee sieltä. Mä otan tämän vähän paremmin tuolla tavalla, minä voin vähän näyttää. No ja siinä meillä näkyy sitten varastohallinta, siellä on hyllypaikat ja mikä siellä on. Tilanne, onko siellä vapaata ja niin edespäin. Ja sitten tuonne ylös tuohon isompaan näyttöön, niin siihen tulee sitten päivän tehtävät. Voidaan itse asiassa tämä tästä sitten laittaa nukkumahan. Jatkamme vielä kierrosta. Mene nukkumaan, pannaan tosta. Ja sitten katsotaan, näkyykö vielä. Vielä näkyy. Eli siinä oli tämä kierros. Sitten tuossa on vielä itse asiassa ovet. Eli tuohon me sitten peräytetään ajoneuvoja ja puretaan tänne sitten niitä ehjiä tavaroita.
täällä on vaikka mitä, kun meiltä lähtee kontti, niin se on semmoinen keskimääräinen tai keskinkertainen hyvin suunniteltu terveyskeskusvarustelu, joka pitää sisällään semmoinen sanotaan 2-30 sairaalasänkyä, yöpöydät, alusastioita, portatiiveja, steriilitarviketta. Tässä on itse asiassa steriilitarvikenurkkaus, jossa sitten tehdään, lavoitellaan valmiiksi, lavoitetaan jo semmoiset sopivat pakkaukset kuhunkin konttiin. Ja mitäs muuta, jos on mahdollista, niin sitten siihen tulee toki vielä ultraäänilaite, autoklaavi, jotain tämmöistä sterilointi, niin kuin alusastien sterilointilaitteita ja näin poispäin. Joskus röntgenlaitteita, sitten hammaslääkäriasemia on mahdollista laittaa sinne mukaan ja näin poispäin. Kun se kontti pakataan, niin sinne ei mahdu ees kärpänen enää väliin. Et sitten väliin pannaan, jos on mahdollista, niin jotain kauraryyniä tai muuta. Ja tämmöistä sekalaista tavaraa, joka on varmasti hyödyllistä. Ja me koitetaan miettiä myöskin niin, että ei tulisi laitettua semmoista tavaraa, jota siellä ei osata käyttää, taikka jos kieliversio sattuisi olemaan väärä tai muuta, että se pitää olla hyödyllistä ja relevanttia siihen maahan, mihin me se lähetetään. Viime vuonna lähti 11 konttia, mutta nyt kun me ollaan oikein kehitetty tätä toimintaa, niin sanoisin, että resurssit löytyy 20 konttiin vuodessa. Ja se on aikamoinen määrä avustusta. Ja tähän niin kuin loppukaneetiksi sanonkin, että jos haluat olla mukana auttamassa tai tunnet jonkun, joka voisi olla mukana auttamassa, niin vinkkaa heille. Hyvän tekeväisyys nimittäin ei ole mitenkään kovin kannattavaa bisnestä. Ja varastokulut ja polttoainekulut kautta noutokulut, ajoneuvojen vakuutukset ja huollot ja muut, ne maksaa aika paljon rahaa. Ja meillä on nyt tänä vuonna tammikuusta alkaen niin ajettu 30 000 kilometriä, tehty 175 noutoa ja lähes 2000 kuutioa ollaan vastaanotettu tavaraa. Niin siihen otamme mieluusti apua vastaan. Auta meitä auttamaan. Mutta vaikka et auttaisikaan, niin tosi kiva, että jaksoit katsoa tämän videon loppuun. Ja ehkä nyt sait hieman paremman kuvan siitä, mitä kaikkea tämä Mokia on. Mä oon kuvannut tätä vähän semmoisesti, että tämä on niin kuin himmeli, josta on äkkiseltään hyvin vaikea ottaa koppia, ellei itse näe. Niin nyt tämmöisellä livekierroksella niin pääsit hieman pintaa syvemmälle. Jos liikut täällä hauholla päin, niin tuppa vetää hihasta ja käymään kahvilla ja jutellaan. Moi!